lunta riittää vielä. Tänään on maaliskuun 18. päivä ja tältä näyttää. Tällä hetkellä sataa ihan vettä. Siinä on hyvä pestä saappaita, kun tulee kanalasta pois. Ja kasvimaa näyttää hyvinkin talviselta. Sinne ei ole vielä mitään asiaa. Täällähän yleensä vasta pääsee maatakin muokkaamaan. Se on hyvin harvinaista ainakin mun aikana, että on kun mä oon täällä asunut, niin että pääsis toukokuussa edes muokkaamaan maata. Ja jos pääsee, niin se tietää sitä, että kesäkuun alussa tulee sitten tosi kylmät taas sitten kelit. Ja laittanut, että mä muistan sitten, kun laitan tuhkaa taas tuossa huhtikuussa sinne, niin turhaa käytäville sitä laitan. Mutta märkää on. Tuossa edellinen video, mitä tein, niin sehän oli kesän kasvimaasta useampina vuosina, mitä mä oon kuvannut, miten se kasvaa ja miltä se näyttää. Et jos se alkoi kiinnostaa, niin katsokaa tuo edellinen video. Siellä on emäntä ja isäntä on työn touhussa. Tämmönen raatohan löytyi silloin täältä, kun muutettiin 8 vuotta sitten tänne, niin ei ollut kuin toi kehys ja no, ukko oli kiinni vielä, mutta akkaa ei löytynyt mistään. Ja sitten kun oltiin porukalla nostamassa perunaa, niin yksi rouva löysi sitten perunapellosta tämmöisen erikoisen mallisen jalattoman torson ja siitä mä sitten rakensin sen uudestaan. Sopii hyvin tänne. Nyt se vaatisi taas vähän uutta muodinmukaista vaatetusta. Taitaa olla vähän raskasta. Mitä? Taitaa olla vähän raskasta. Raskasta, vähän märkä lumi. Kamala mikä keli. Keskellä maaliskuuta, puolessa välissä tässä maaliskuuta, niin semmonen keli, kun pitäisi olla huhtikuun puolessa välissä suunnilleen. Vielä se ehtii muuttua. Niin, kun se tietää, että se ei voi vielä. Se on niinku kuukausi liian aikaisin tämmöiset lämpöalot, mutta niitä välillä tulee. Nyt on ollut vaan harvinaisen pitkään ja kaikki on märkää ja surkeita. Nyttenkin tulee vettä. Ja tässä oli jo ihan liukasta ja pystynyt kävelemään mihinkään, kun ihan vaan jäätikköä. Hiihtämään ei voi mennä. Ja järvi on ihan vesillä. Eilen panin sukset jalkaan ja menin järvelle, niin siellä on vettä vaikka kuinka paljon ja ei pysty hiihtämään, upottaa pohjia myöden. Ja harva menee edes pilkkimään tämmöisellä säillä. Niin. Tämmöistä se on. Nyt täytyy vähän tuolta auto- ja traktorikatoksesta niin kolata lumia pois, mitä on pudonnut katolta. Koska muuten ei kohta pääse ajamaan sieltä ulos. Mennään katsomaan, millä sieltä näyttää. Tuosta talon katolta ei tarvi ottaa, se tulee omia aikojaan. Tuohon Jirin jää vähän sen molemmin puolin, mutta se ei haittaa. Se on kuitenkin sen verran vähän ja tuossa on vahvat kattorakenteet ja ei tolle tarvitse tehdä mitään. Takapuolelta se tulee omia aikojaan, kun se on pitkä suora katto. Hirmoinen määrä lunta pudonnut katolta alas. Normaalisti niin tästä ei ole tarvinnut kolata. Me ollaan menty katolle ja pudotettu se suoraan traktorikauhaan ja sitä mukaan pois. Nyt kun ei muuten tarvii traktoria käynnistää tämmöisellä kelillä, niin eihän nyt pysty linkoamaan tämmöistä märkää. Että joku iso lumipallo, niin
Nyt otetaan kolalla sit vähän sen verran, että saadaan täältä auto ulos. Eikö kauha? Eikö siinä ole kauha? Mutta eihän tosta nyt pysty, kun siinä on auto edessä, niin tietysti pystyisi vähän ottaa, mutta... Harvoin sä otat kauhalla mitään. Kyllähän lumia. Kyllä mä niin. Joka kerta otan kauhalla lumia, kun niin. Puhistan viimeiset. Kyllä. Tämä otetaan kolalla. Sen verran täytyy kolatakin. Aika tiivistä. Se olisi hyvä, kun se jäätyisi siihen. Joo, sen takia pitää ottaa pois. Ei pääsisi Jeppi lähtemään. Ei, pitäisi katsoa. Tai no kyllähän Jeppi tietenkin pääsee, minne vaan. Pääsee, mutta katto ottaa ylös. Ei. Ja taas kun tulee pakkaset, niin ne otetaan traktorilla täältä pois. Ja jos ei tuu pakkasia, niin ne sulaa tähän. Niin, pääset helpommalla. Jos ei tuu pakkasia, niin sitten on juhannukseksi sulanut pois. Niin, mutta sitten tietää, että se kesäkuu on kylmä. Niin. Sehän ei mene sillä lailla, että... Noniin. Joo. Tulipa ne lumet pois. Nyt saa traktorin ulos, muuten kun se olisi tohon jäätynyt ja muutenkin se oli niin tiivistä. Se olisi ottanut traktorin katto kiinni tonne kattorakenteisiin, jos se ei olisi ottanut lumia pois. Jeppihän olisi tullut sieltä, mutta... Sitten kun pakastaa seuraavaksi, niin sitten putsataan traktoria taas pihat. Aika paljon tässä pakkas tarvitaan, että tämä iso vesilammikko jäätyy. Ne. Ja tässä nyt, kun kuvaat tuonne päin, näytät millainen vesilammikko meillä on täällä pihalla, niin jokainen ymmärtää, että maa on jäässä aivan hirveän syvälle, koska nyt on ollut kohta 3 viikkoa suojaa ja se ei ole lähtenyt imeytymään mihinkään. Eli maa on roudassa tosi syvälle, tässä missä ollaan linguttu. Ne. Ja kun oli niin kylmät, niin routa on mennyt tosi syvälle. Tietysti luntakin oli eristeenä. Silloin muinoin, kun se jankkojakin pitää ulkona, niin niitähän päästettiin ulos sitten tähän lammikkoon. Ne oli ihan onnessaan, kun he pääsi pulikkoimaan. Ja joskus kävi niin, että ne kerkesi yhden kerran käydä. Ja sitten se oli maa sulanut ja oli imassut sen kaiken. Joo, se on keväällä siinä käy, kun maa rupeaa sulamaan ja sit lumet sullaa äkkiä, niin tulee lammikko ja sit se päivässä ja kun tää on häviää. hiekkamaata, niin sehän menee läpi. Niin, mutta nyt se on roudassa metriin asti, varmaan on routaa tässä tiellä. Niin, joo. Mutta se sulaa. Se sulaa, juhannuksena kaikki on pois. Niin.
No niin, täällä ollaan taas videonteossa. Olin vähän aikaa poissa. Olin leikkausjonossa, mutta sain yhtäkkiä sitten tiedon, että 12 tuntia suunnilleen niin pitäisi olla Oulussa leikkauksessa ja tietenkin menin sinne sitten. Sinänsä hyvä, ei ehtinyt kauheasti jännittää leikkausta, kun se tuli niin äkkiä. Ja täältähän on semmoinen 300 kilometriä Ouluun. Ja sitten samana päivänä pääsin pois ja kaikki oli ok ja leikkaus meni hyvin. Tietenkin kauheata pahoinvointia tuli siitä, mutta se oli pientä. Mutta seuraavana aamuna sitten aamupäivällä niin kuume nousi melkein 40 asteeseen. Eli sehän oli ihan näin maalaisjärjelläkin ymmärrettävää, että tulehdus on jossain. Ja lähdin sitten Kuusamon terkkariin ja siellä kaiken kaikkiaan olin sitten siellä päivystyksessä. Olin 10 tuntia siellä päivystyksessä. Ja heti alkuun otettiin kyllä ne verikokeet, mutta niitä ilmeisesti ei viety eteenpäin tai jotain, koska siinä oli semmoinen hämmikki CRP, mikä pitäisi olla alle 10, niin mulla oli melkein 170. Ja no, sitten vihdoin 9 jälkeen, kun pääsin lääkärille, niin sittenhän siinä alkoi tapahtumaan. Ja monien tutkimuksien jälkeen niin jouduin jäämään sinne sairaalaan sisälle tiputukseen ja sain 2 vahvaa antibioottia suoraan suoneen. Että semmoinen tapaus. Nyt on vielä sillä lääkekuurilla, mutta tänään nyt oikeastaan ensimmäinen päivä, kun tuntuu semmoiselta normaalilta. Että kyllähän ne lääkkeet tietenkin rasittaa paljon. Ei tottunut lääkkeitä syömään ja sen takia, että pääsin sitä aikaisemmin pois, kun ensinhän ne uhkasi, että siellä joutuu olemaan 3-4 päivääkin siellä tiputuksessa. Mutta sano, koska mulla on niin erinomaisen hyvä terveys, niin mut voi laskea kotiin. Mutta täällä ollaan ja kaikki on hyvin. Siinä ne nyt on. Ikkunakurkut tälle vuodelle. 6 kappaletta. Ja kasvivalojen alla.